Tänään olisi Universal Studios päivä. Käyt just ostaa liput tuossa. Melko tyyriit $105 on Universal Studiosin lippu, mutta ymmärrettävää, siellä on satoja työntekijöitä, näyttelijöitä jopa töissä, niin sen takia se on vähän kallis. Joo, sinne tänään ja katsotaan sieltä sitten snappia. Niin, Universal Studios. Tää on mahtava paikka. Tää on teemapuisto. Teema-ajeluita täällä. Näyttelijöitä ja kaikkea. Tulee muuten ihan varmasti hauskaa snappia seurattu. Shoe Palace taas siinä. Pitäis kostaa taas kengät. Mennään vissiin syömään saman tien tässä näin. Ei ole ehtinyt syödä ammupalaa vielä. Noniin. Sitä alkaa. Leffa, musiikkia, kaikki. Oh my god, vihdoinkin täällä. 45 minuuttia odotusta. Mennään seuraavaan karsinaan. Woo! Oh yeah. Aika hauska oli. Kaikki tuli vettä ja tuulta ja penkit ei. Hey, camera. Oh my god! Oh no! Olipa kuumattava. Sieltä tuli kättä ja kaikkea. Näyttelijöitä hyökkäs päälle. Aika yllättävän jännittävää oikeastaan. What a world, what a world, what a world, what a world. Tää on järkyttävää mesta. Tää on niinku oikeesti isoin attraction täällä. What a world. Okei, tää on niin... Me ollaan ihan parhaimmin paikalla. Yes, ehdittiin suoraan tähän näytökseen. Tää on vitu siisti, tää on niin siisti varmaan oikeesti. Mä yritän kuvata tätä vähän oikeesti. Get ready! Yeah! Come on! Moving up one row doesn't help. Ask the people you're sitting next to. Go ahead, give it a shot. Hey! Come on! Yeah! Not a mirror! Yeah! Hey man, I don't think you're paying attention. Hey, can you get everybody's attention first and then try that again? Give them a chance, all right? Get their attention and do it. Oh, yeah. All right. That'll work. Here we go. They're small, but they're mighty. Yeah! Look at that. All right. Yeah! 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 All right. Finish up on the ball landing. Skylar, you're up here on the rigging. Knock, you're up in the bird's nest. Oh no! Why are you hiding? Nothing close. Actresses known as atolls in this place called Waterworld. Brave. Come help me! Mark! So
tower. Hurry! Hi, I'm Tiger Woods. That would have gone a whole lot further too, but this kid distracted me. No, it's okay, it's all right. We might actually need these people. Bag this. That hurt? Yeah. Walk it off. Brothers and sisters! Boom. Big Bertha. I sliced it right into the see that coming. Nyt on hieno. Oliks tää Harry Potter-maa? Yes. Ei hitto. Tekee semmosen matkan. We are in Harry Potter land!
looks so real, but it's so fake. Wow. This is so cool. Well, I'm sure you'll find that Helga, he always wow. does. Let's just hope it doesn't burn down the armory. Ne liikkuu ne kuvat. Ihan törkeä siisti. Tää on aika crazy. Liikkuvaan laitteeseen. What the fuck? Look out! Jumalauta! What the fuck, mikä ajelu? Woo! Woo! You're brilliant! You've shown great bravery. Feel free to return the Hogwarts anytime. Ihan järkyttävä hieno ajelu. Wow, nää on korkealla oikeesti. What the fuck? Oikeesti, tää liiku, tää menee liukuhihnalla. Tää menee liukuhihnalla tää laite. What? Se nukkuu. Kiitos. Avaappa yks tommonen. Tää meni siksi. Wow. Ai toi on taukasauko. Taikasauko. Taukasauko. Expecto Patronum! Täällä on niinku kaikkien hahmojen saumat. Satoja satoja. On Donitseä. Pakko käydä katsomassa. Oi, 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 oi. Pitäisikö ottaa tommonen Simpson Donitse? Moos! Moos. Homari, homari Donitse. Cars from Fast and Furious got more of those movies, by the way, 9 and 10, and a spin-off movie series with Dwayne Johnson and Jason Statham. Got the Jeep from Jurassic World. You will notice, though, that the gyrosphere has been pulled for production for Jurassic World Fallen Kingdom. Makes it appear more visible on us. That's more visible, everyone. Good luck. It's all right. California Trevor, no big deal. Okay, welcome to Southern California. Folks, if you're not from here, this kind of thing does happen from time to time, so no need to panic for Ono. Everyone, look out back! Come on.
$50,000. Not too bad. That costs an additional $200,000 to get it shipped here, because they always get you with the shipping and handling. Dunkirk up for Best Picture at the Academy Awards, and Sully. Evacuate. The Miracle on the Hudson with Tom Hanks. So on your screens here, it looks great. Looks like you're really right there in the middle of it. On nämä maisemat vaan huikeita. Joka suuntaan. This is awesome. For your own sake. I have no idea how much longer it is, so here to entertain you are Itchy and... Ollaanko me korkealla? Katsotaan tonne. Jaa vaan huivaksi. Rodeo Drivella, eli kaikista kallein ja hienoin katu täällä. Pelkkiä luksusliikkeitä vieri vieressä. Tää on aivan.
kuuluisi risteys. Joo. Ei huono. Kävi vähän ostelee. Mitä sä kävit? Sä kävit ostelee no. Ainakin Vuittonin kaupassa. Sain tulitikkurasia 100 euroopasta. Niin. Oli sen verran hyvät myyjät. Prada, Versace, Gucci. Mitä näitä nyt on? Parempaa seppälää. Joo. Nimenomaan. Piti saada vähän parempaa seppälää päälle. Burberry. Se on ihan huono. Sillä ei ole mitään hyvää. Burberry on joo, se on vähän vanha juttu. Niin, tänään on Anaheim-päivä. Lähdetään sinne nyt itse asiassa aamupalan jälkeen suoraan, koska sinne ajaa jonkun aikaa ja halutaan välttää ruuhkia. NHL-matsi alkaa joskus 7:00, eli vasta illalla. Mut sinne lähdetään nyt tänne aamutunnan ajelemaan ja ehkä käydään jossain shoppailessa välillä. Väde on. Erilainen paikka tää downtown. Paljon kodittomia ja tosi erilainen oikeastaan muut mestat losissa. Oliko pakko pelleillä sillä napilla? Wow! Oliko pakko pelleillä sillä napilla? Miten kävi omasta mielestä? On siinä. Terminator 2. Always game check. Gap back down. Mun on lani luola. Crazy. Ei tää kyllä ketään ihmisiä ole. Geeky mama. Crazy. Walmart. Täs kauppa on jäätävän koko. Ja seuraavaan ostoskeskukseen on muuten kaunis päivä.
tuukkamainen. Kaikki aset oikein Hirve. Aika kova, aika kova. No niin, taas olisi yksi shoppailupäivä takana. Jotakin yksittäisiä asioita vaan ostin, ei mitään ihmeellistä. No niin, sit vähän syödään. Kiirehän tässä tulee oikeesti. Pitää äkkiä vetää jotain. Se... Oi, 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 oi. Tosin pienen kahvin. Tuo nimi on Extreme Air. Onkohan se Extreme? Siis kattokaa minkä kokoinen asunto, vaunu. Toi leviää tosta kyljestä, sieltä tulee, kun on kunnon teltat siihen. Vain jenki! Siis toi on niinku juna-asema. What the fuck? Noni, yes! Täällä ollaan vihdoin. Ai että, pitkästä aikaa NHL-matsi. Aivan mahtavaa. Patrick Laine pelaa siellä. Kuka se toinen tyyppi, joka pelaa? Kahta suomalaista päästään seuraamaan. Nice. No niin, sitten mennään jääkiekkopeliin. Nyt ostellaan. Tää on niin siisti. No niin, täällä ollaan. Lämmittelyitä odottamassa. Etsitään paikkoja just tässä. Mikä meidän paikat on? About tässä näin. Ihan hyvät paikat. Kyllä hyvät paikat. Yes, nähdään oikeesti kenen päälle. Kun tää vaihtelee. Up the stairs through the 200 plaza level monitor. Yours, Anaheim Ducks!
stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red the balls burst in air, o'er the land. Täällä voisi siis rakentaa oman pizzan. Oman pizzan vaikka silleen, että puolet ja puolet on eri täyteitä. Mod pizza on taikan nimi. Mod pizza. Ihan mahtava. Make your own pizza place. Ja tää on itseasiassa kiinni. Ja aluksi sanoi, että se ei tee pizzaa, mutta sit se tekikin pizzan meille. Ihan mahtava. Eli mikä idea tässä on mod pizzassa? Siis eli sä voit ottaa niin paljon kuin sä haluut täytteitä, sama hinta. Sama, siis vaikka niinku näin paksulti. Joo. Jukki syö kaiken. Sä syöt ihan vitosta. I recommend spinach. Yeah, exactly. Okay, I'll look for it in a second. That's okay, just... And then thank you. So, each meat you have. And would you like anchovies as well? Well, no. That's not a meat. I thought you eat it. That's a fish. It's kind of unfamiliar to me to build a pizza like this. Oh, is it? Yeah, yeah. Go take as many pictures as you want. Otatko yhden piiritelmän? 870 €. Se on siis käytännössä pelkkää sokeria. Niin väsynyt 19 tuntia edessä matkustamista takaisin märkään kylmään Helsinkiin. LA jää taakse, Meksiko jää taakse, hyvät ruuat jää taakse. Hei, hyvät ystävät jää taakse. Hyvät ystävät jää taakse, mutta teitä mulle ei tule ikävä. No, elleitä tulee. Mäkin sua. Niin. Ihana. Jotain kaksi viikkoa riittää tälle porukalle. Joo, tässä se oli. Oliko se silleen, että siis kolme meistä loppujen lopuksi selviksi tästä matkasta? Katos, joo, se jäi Meksikoon. Totta, ei päässyt koskaan. Meksiko tulli. Ei se haittaa, se oli vaan Henkka. Niin, kyllä. Ei siinä, se oli siinä. Trip is over. Kiitos seuraavasta. Kyllä. Neljä lähti, kolme tuli. Four men enter, three men leave. Leave. Ei mitään, oli siis kyllä. Kaikille katsojille. Kiitos teille. Thank you very much. Kiitos teille. Ensi kertaa. Moro. Löytyy se neljäs. No ei vaan. Se. Niinpä. Lentokenttä poliisi löytyy. No se Henkka tuolla. Siellä se on. No. Okei, nyt oikeesti. Nähdään ensi kerralla. Oli siisti reissu. Oliko tuli aikasi? Oli yllättävän siisti reissu. Yes. Nähdään.